Eli ankkurihissi ja sitten ankkurihissillä ylös, niinkö? Jes. Iskä rakastaa sua. Noniin, me edellä, niin mä tuun taas perässä. Mulla on nyt tää kamera päällä, niin mä kuvaan semmoista 360 videoa. Tällä puolella ei ole niin paljon lunta. Nyt tässä ei ole mitään jonojakaan. No se tulee nyt, kato sieltä. Se oli tuolla mökissä lämmittelemässä, kun tässä ei ollut muita. Se tulee antaa sulle se ankkuri. Tää? En mä kaatunut, mutta mulla jäi toinen jalka jumiin siihen, kun se kääntyi niin nopeasti se portti siitä, niin se piti tulla se miehen vähän jeesaamaan, että mä sain toisen jalan siitä. Noniin. Se keltapukunen vauva siellä sohvalla, Joo. se oli rohkea. Oli aika rohkea siihen nähden, että se oli semmonen ihan pikkunen. Joo, ihan hyvin veti. Noniin, mene sä edellä, niin mä tuun sun perässä. Mihin me mennään seuraavaksi? Hese. Noniin, laske sinne. Ei haittaa, se käy hyvin. Ja lasketaan niinku sinne tuolihissien toiselle puolelle, sieltä mennään sieltä. Joo, noniin. Mä tuun sun perässä. Mä sit saatan kaatua. Ei se mitään. Mä pysähdyn sitten, jos sä kaadut. Mennään ihan rauhassa. Meillä ei ole mitään kiirettä. No? Mä näin sellaisen vippihuoneen, jossa oli tummen. Mä näin sellaisen kondoliissin, missä luki vippi ja se oli tummennetut lasit. Okei. Olisiko se ollut siinä just se sauna? Noniin, mennään varovasti. Täällä on nyt vähän lunta. Ai mitä? Tuo on päällä. No joo, nyt tästäkin pääsee, jos haluaa. Näistä ei näe. No ei tällä hetkellä. Tässä nyt varmaan vieläkään ei ole mitään jossain. No, Vaikka haluaa mennä siihen tontuolihissiin ja siihen tuolihissiin. tuolihissiin. No joo, joo.
Eeva, Mitä? mä sanoin, että varo toi moottorikelkka tulee tuolla takana. Mutta... Mä oon täällä. Tuu vaan. Oota, mä otan nyt nää vielä. Voidaanko sulla uudestaan vähän tätä? Voidaan tulla sitten tuolihissillä vaikka, niin päästään. Joo, joo. Lasketaan siihen Hesburgeriin. Lasket sen. Okei, no niin. Mulla on tuo kamera koko ajan päällä. Mä otan itekin sellaisen videon, koska tuossa on nyt niin hienot maisemat. No ota vaan. Otetaan siellä alhaalla sitten. Vai haluatko nyt ottaa? Missä alla? No siellä, no haluatko nyt ottaa sen video? Missä alhaalla? Siellä minne jätetään sukset. Eikö tuolla ylhäällä? Ai niin siellä, joo joo. No niin, otetaan siellä sitten ennen kuin lähdetään laskemaan. Nyt mä otan tuon kuvat vauhdit, niin pääsen suoraan siihen Heseeteen.